Tervetuloa katsomaan Loimaan City Markettia ja meidän rakennusprojektia. Kohta syyskuussa pitäisi saada kauppa valmiiksi. Nyt näytetään vähän pikkusen pätkää, että mitä täällä oikein tapahtuu. No niin, ja tähän meille tulee sitten pakasteosasto. Siinä isännät on tällä hetkellä hommissa. Toivon mukaan kaikki toimii ensi viikolla jo. Saadaan uudet pakkasaltaat tänne. Ja eiköhän katsota tonne päin. Täällä meillä tulee hedelmävihanneosasto. Ja siellä on tällä hetkellä hyllyt. Pojat laittaa hyllyjä siihen ja pakkasaltaat siirtyy sitten tästä tonne päin vielä, että alkaa myös hahmottua vähän tää oikea järjestys. No niin, ja tässä näkyy sitten meidän tuleva kahvila ja samaten pikku leipomo. Eli meillä paistetaan täällä myös leipää, viinereitä, piirakoita. Tytöt varmaan leipoo jotain mukavia herkkuja täällä, että ei muuta kuin tervetuloa sitten, kun se on auki. Eli tässä meillä sitten maito-osasto tulee pysymään ihan samana, missä se tämän uuden puolen aikana koko aika on ollutkin. Pieniä muutoksia voi tuotteissa tulla, mutta pääsääntöisesti se tulee olemaan tämmöinen. Meillä lounasaikana saa edullista lounasta 4,95. Ja niin kuin vähän tiskistä näki, niin kauppa on taas ihan kivasti käynyt tänäkin lounastuntina. Tämä on tämä meikäläisen suosikkiosasto, jota itse myös meinaan jatkossakin hoitaa. Eli ulkolaiset oluet on hyvin isossa roolissa myös meillä täällä City Marketissa. Tämmöistä suosittelen aitoa Dixi-olutta, että jossain vaiheessa, kun haluaa saunaillan jälkeen nauttia yhden olusen, niin Dixiä pöytään. Tervetuloa K-City Market Loimaaseen ja syyskuussa avataan.